No, suurin tekijä oli oikeastaan se kotimainen. No, Keslan koneita on ollut ennenkin käytössä ja laadukkaita koneita. Niin edelliseen kuormaamme verrattuna, niin onhan se huomattavasti nyt nopeampi on tämä kuorma ja kuin entinen ja tehokkaampi on kanssa. Että hyvä puoli, kun se on suunniteltu sille traktorin vakiopaineelle kuormaa, että se toimii. Antaa niin sanotusti täydet nostovoimat sitten ja traktori omilla paineilla. Käyttöjärjestelmänä on uusi Keslan Pro CI-käyttöjärjestelmä. Tämä uusi käyttöjärjestelmä on nyt kyllä ollut hyvää käyttöä. Ja tuo kärkiohjaus, niin se on tietyissä hommissa, niin ei enää kehto tavallisella käyttöön. Tulloo niin tarkasti. Tässä ainakin tässä paaliajossa niin tuo kärkiohjaus on hirmu hyvä, kun tuohon lavetin perälle kun noita laittaa, niin ei tarvitse kun toisella vivulla pitää vähän ilmasta paalia ja toisella vivulla työntää se sinne paalin perälle, niin ei tule paalin pohjin reikiä, kun se ei riistä tuota lavetin pohjaa, niin saapii ehjänä hyvin laiteltu ne paalit. Näyttö on selkeä, helppo löytää palikot. Valikko on kosketusnäyttövalikko, niin sillä pystyy niinku liikkumaan siellä valikossa ja ymmärtää kohtuu hyvin, että mitä sillä milläkin sitten tapahtuu. Että se näkyy paremmin tuo uusi näyttö kelillä kuin kelillä. Ja no, nosturi on monikäyttöinen, pystyy tekemään paljon muutakin hommaa, ei tarvitse kärriin mukana vettä, voi vaihtaa toisen kärrin mua siirtoon tai paljon ajoa. Hydrauliikkalohko on sitten tuolla nostopuomin tyveissä, niin se ei ole sitten tuossa edellisessä kuorma-ajassa, oli sitten tuossa takaikkunan alla, niin se pikkusen enemmän peitti sit siitä sitä näkökenttää. Että tuo nyt on ollut niin kuin hyväksi havaittu paikka, tuo nostopuomin tyvi tuolla. No, edellisessä on ulkopuolella kaikki leet. Tässä on tietysti tuolla sisällä suojassa ja tähän asti kestäneet kyllä. Hyvin. Kyllä, sieltä näkyy, letkutukset ei ole eessä. Oikein missään vaiheessa huomaakaan niitä letkuja, ne on hyvin sijoitettu sinne muihin puomistojen taakse piiloon. Tämä oli yksi ratkaisevia tekijä siihen, että Keslan kuormaa hankittiin, että siinä on jatkeen letkut sitten siellä puomi sisällä. No, rasvas on tehty helpoksi, että puomi ylin nippaan tuotu tuohon alas, ei tarvitse kiivetä tuonne nosturin päälle. Ja on suap kaikki kerrallaan rasvanne, on helppo huolettava. Tosi monikäyttöinenhän tällainen metsäkuormaaja on täällä niin kuin maatalouskäytössä, että en tiedä tarvitse sille ruotoja keksimään uusi nimi, että se ei ole metsäkuormaaja, vaan se on joku muu, mikä liekkää sit kuormaaja. Kyllä, suosittelen muillekin. Olen ollut erittäin tyytyväinen